Me katsottiin, että toi on niinku siistin näköinen paikka tää. Niin pysäyttiin sitten tähän niinku bussikaistalle ja sitten niinku tultiin niinku ottaa tästä niinku kuvia. Niin. Joo. Missä sun kengät on? Nö. Vitu. Haista vittu. Shut the fuck up. Jos ne tulee, niin mene sitten vittu kierroksia. Tulee se vittu? En mä tiedä. Minä! Aika myön leittyrä. Yleensä drive-inis menee eteenpäin. Ei niin ollut mitään noit. Ei varmaan tota sommulla ollut. Sanoa, että do you have a shake? What shake? Shake that ass. Mene. Oikein. Hey. Hey, can you hear me? Hi. Do you have shake? No. Shake that ass. Jätkä ei oikeesti niinku johonkin motarin varteen. Kuaale piti Siis tästä jotain öljyä alkoi vuotaa ja savu nousee vaan tuolta. Niin. Vittu se tarjontaa huonosti. Miau. Täällä on nukkua paikkaa, mutta kissa vastaa. Miau. Kissa kuiskaa. Hyvää huomenta Suomi, Unkari siis. Joo, lähdetään kohta uimaan ja sen jälkeen käydään vähän Romaniassa, mutta sinne mä en halua mennä. Tai siis käydään sillä äkkiä ja lähdetään sitten pois. Sitten mennään Serbiaan. Mä haluan Kreikkaan nopeasti, siellä mä haluan viettää pari päivää. Nyt on peseytymässä käyty ja... Joo, on taas niin ihana olo. Missä me nukuttiin? Ootas. Minkä takia? Meillä oli sairaan hyvät paikat. Sitten joku mies kävi ilmoittaa jollekin sekuritukselle ja sit se tuli heittää meidät pois. Sitten me ei enää ollut siellä. 2 ehdotusta. Tänään Sofia tai Kreikka. Kreikassa mä sen siis... taisi olla sit vanhemman. Ja mä haluaisin Kreikassa viettää tuolla aikaa. Nyt on keskiviikko. 3 päivää me ollaan menty. Ei pitää tähtää lauantaiksi Kosovoon. Niin. Me mennään suoraan tänään Kreikkaan, me kerätään olla torstai perjantai. Niin kerätään. Torstai ja perjantai on parhaimmat Kreikassa. Niin. Siellä on 40 astetta. Ei perkele. Mutta me ollaan rannalla vittu kun. Ei olla. Ei mitään muuta. Nyt ollaan. Perjantai-ilta me lähdetään todennäköisesti aikaa. Ei vittu. No. Perjantai-iltana ajaa. Ei tosiaan. Ei tuu tapahtuu. Ei helvetti, toi on kyllä paska. Ei helvetti, nyt on kona. Missä me halutaan viettää perjantai? Kreikassa se olisi kyllä varmaan... Kreikassa ihan vittu. Siellä on varmaan hyvännäköisiä naisia. Sitten me lähdetään lauantaina vaan painaa Kosovoa. Juu, painaa. Ja lauantaina illalla lopeta. Älä vittu polta sitä saatana. Lauantai-iltana niin. Me ollaan Kosovossa. Me hengataan siellä se päivä kautta ilta kautta yö. Ja sunnuntaina päivällä joskus lähdetään. Tulee taas joku runkkari. Ei tullutkaan. Meidän pitää vähän sen verran suunnitella kumminkin, että me ostetaan vähän määräinen tahtia. Jep. Koska tää on niin pitkä reissu ja niin paljon ajattavaa, että se pitää sen verran tahtia. No joo. 3 viikkoa on ihan perkeleen pitkä aika. Miettikää, että me ollaan oltu vasta 2 täyttä päivää. Tää on oikeesti tuntunut ihan jäätävän pitkältä, mutta Pitkältä samalla lyhyet. ei kyllä haittaa. Mut miettikää sen 2 viikon jälkeen. Miettikää miltä se tuntuu silloin. Ihan jäätävän lyhyeltä varmaan. No ehkä se tuntuu vitun pitkältä. Mä eilen illalla mietin. Mut Kreikassa me otetaan hotelli. Kosovossa me otetaan hotelli. Meidän autossa ainakaan nukuta. Mut riippumatta ei se olisi ryyppäämisen jälkeen mun mielestä paha. Tuossa ei saisi ikinä sitä riippumatta. Se olisi vitun läppä. Vittu ketkä sais sitä selvinpäin. Me ollaan jossain tommosessa, niin on hyvä se autokin saada johonkin turvalliseen paikkaan, kun ryypätä. Ei tarvitse miettiä sitä. Vittu tuolla, heivät joku vitun lehti tuolla. Okei, sinne kyllä ajaa ihan vitun pitkään. Ja Kreikkaa. 10 tuntia. Kreikkaa. 10 tuntia. 850. Ei oo paha. Siis eilen, kun ei meidän... 850 jaettuna 3. Ei se oo paljon. Ei oo yhtään. Mut meidän pitää kertaa, se ei kerran Bulgariaa yhtään, mistä meidän on pakko käydä tuolla. Meidän pitää käydä tuossakin. Ja rantaudumme Serbiaan. Näillä näkymin ei koskaan. Onko se joku? Vittu taas ampiainen. Laita ikkunakin. Ui pyrsy. Tuossa tuossa. Eli se on siinä sun pää päällä. We're on a road trip to Europe. We go 30 countries. Sulla on kyllä autoakseni. Paulo.
Ja nyt päästiin Serbiaan päin. Joo, ne vei meillä yhden solin ja yhden breezerin ja oli mukavia. Sillä päästiin jatkamaan. Sillä päästiin jatkamaan. Kurva! Ollaan Serbiassa. Täällä ei toimi netti, niin piti jotain tekemistä keksiä tähän matkalle. On pohjan tähden alla, tää koti mulla mainen. Mä elämästä laulan. Olen suomalainen. Hyvää huomenta. 11,50 €. Thank you very much. Thank you, bye bye. Ei vittu saatana! Nyt ollaan Bulgarian rajalla ja tässä odotellaan, että päästään tullattavaksi. Vähän pitkä, ollaan tässä oltu jo joku puolisen tuntia varmaan. Niin, ja sitten tässä on vielä semmonen mielenkiintoinen juttu, että meidän jarrut alkoi vähän temppuilemaan. Saa nyt nähdä toimiks ne oikeesti. Niin. Ja sieltä saapuu kusisankari. Kusit johonkin roskikseen vai? Eikö kusit betonille taas? Minkä takia? Oisko siellä ollut pönttö? Eikö toi ei ollut auki? Eli siis tällainen jono, me ollaan tässä ja... En mä No tiedä, niin, ja sit spinni. Sit spinni. Haista vittu. On spinni. Sun pitää juua ne siitä samalla kun spinnaa. Ai jaa. Just a regular, everyday, normal motherfucker. Just a regular, Täällä on porukka ihan hullu vihaisia ja tööttelee kauheasti. Minä ja Aamos käytetään tää oottelu hyödyksi ja vedetään kännit. Tää on 3 jonkun 10 minuutin sisään. Porukka vaan tööttäilee täällä. Картане, тук това не е. Can we go pee? Toilet. Плаща се, бе! Ти чуваш ли ме, когато ти говорим? Pee, like... Ето. Yeah. Okay. Айде. Yeah, can we go? Айде, изчезвай! What? Can you English? Изчезвай, айде. Плаща се и това е. Can I go pee? Бега от тук, бе! Nyt on semmonen homma, että jarrut on mennyt autosta ja pitäisi joku mettä löytyä, jonne päästään yöksi ja sit huomenna katsotaan, että mitä tehdään jarruille, että pystyis niille tehdä täällä jotain. Vituttaako? No vähän joo, mutta eiköhän me fiksata ne vaan. Mä vaan haluun nukkumaan nyt. Vähän kieltämättä kyllä vituttaa. Ei. Ja tää on kuumottava kyllä ajaa, kun ei jarrut toimi. No joo. Mutta en mä tiedä, eteenpäin. En mä nyt oikein uskonutkaan, että me päästään ilman vastoinkäymisiä. Että toivottavasti ei nyt tuu mitään pahempaa, millä ei pysty tehdä mitään. Toivottavasti toi pystytään fiksaamaan. Ei löytynyt mettää, niin nukuttiin Slivnitsassa, Bulgariassa, autossa tämmöisessä parkkipaikalla. We have a great problem in our city. Language? English. Finland. Oh, yeah, we from Finland. Nyt on torstai. Miettikää viikon päästä. Can I just... Yeah, English. Here, Alkko vaan sit. service. Tonne ei päästy. Joo, ei päästy. Vitsi. Nyt mennään etsiä seuraavaa korjaamoa. Toi oli ylikuormitettu. Nyt saadaan mahdollinen apu. Ehkä toivotaan. Toivotaan. Se menee nyt kattoo, onko siellä jotain osia tuolla. 9 UV. Kuparitiivisten tarvii siihen. Ei oo kuulemma pahempaa. Putki ei oo rikki, vaan se vuotaa siitä tiivistä. Mä lisään siihen mitään armesta tästä. Kyllä. Jatketaan matkaa. Oikein se vois olla. Joo. Toivotaan, että me saa fiksattua. Fuck. Hyvä, Amos, kato. Tossa on minimi. Sitä on ton verran. Voiko olla, että se on vaan löysillä? Koska siis sen takia, koska se vuosi siitä mutterin kohdalta. Niin, No ei se just muuten sitä. vuota siinä mutterin kohdalla. Niin. Ja se oli, se oli vuotanut silleen, että se oli mennyt tohon oli. renkaan ympärille, Niin kun oli. oli altiin ajettu. Mietin, nyt ei tarvitse enää vittu jotain kässäriä, kun menee. Eli siellä on siis löysäli joku. Tolle jätkelle se satku. Mulla on se satku, mä heitän tolle jätkelle se. Niin. Kysytään sille, että paljon maksaa. Ja nyt taas toimii jarrut. Ai että. Come on.
Kreikan rajalle! 80 kilsaa, come on! Vähän vauhtia, se on ylämäki. Käännä. Hyvä vielä, Hanava. Ei osu. Ei tuo osu ees. Niin siitä mahtuu kääntyä varmaan jo. Siitä käännät kaikki vaan jo. Kyllä kääntyy hyvin. Siitä ehkä vähän taakse. No joo. Ja sit tästä katon loppumatka. Juu, ei mulla oo mitään missä mä pidän, mut mä yritän.